15 sekuntia julkisuudessa. Jätkät, voitte siirtyä pesupöydän ääreen. Ja saanen kiinnittää huomiota pesijöiden alusvaatepantoihin, hyvinkin erilaisia. Pitäisiköhän mun olla huolissaan, että mä kiinnitin niiden kalsareihin huomiota? Muistaakseni viime vuonna pesijöille monellakaan ei ollut kalsareita. Pitää paikkansa. Kyllä, kyllä. Mutta eteenpäin. Kutsutaan ensimmäinen pestävä. Jani Koittinen. Täytyy tehdä per rectum tutkimus. Mato voi löytyä yllättävistä paikoista. Täällä on tummeliakin varaa. Это что такое? Крапива. Это крапива? Vaan siihen hypätään. Ира, это крапива. Ai! Ensi kokemukset. Herket. Kyllä, kyllä. Olisin näkevinä niin, että tossa on vähän rantua tossa. Täällä tarvitaan rantua. Täällä tarvitaan rantua. Rantua vähän sinne. Noin, sieltä se lähtee. Mitäs siellä on tehty? Siinä on kauppakassissa jotain pientä. Noin. Karvat palo pois kerrasta. Tuossa korvalehdessä saattaa olla ihan pieni juttu siinä. Noin. Selkä on pesty, eli nyt pitää katsella vähän, mitä täältä löytyy. Ei täältä mitään hyvää löytyy. Se on joku Makosen pistänyt tohon. Ihan keskelle. Snautterin parta näkyy kainalossa. Noin. Toisessakin kainalossa ihan samanlainen. Ihan näin. Vetäkää Julialle, aika paskaa. Voit antaa samalla pienet kommentit. Eiköhän se riitä, jätkä on varmasti valmis järveen mentäväksi. Aplodin saattelemana. Aloitta toisen kierroksen. Kiitos riittää. Ilmanen uusitaan. Seuraavaksi tulevaisuuden tanssitoivo. Kyllönen. Niin, koulutusmaailmassa onko erityisiä pesupaikkoja, missä tiedät vielä asustavan jotain epämääräistä? Koko mies. Tähän täytyy sitten käsitellä aika huolella. Meinaatko Jyrki saavasi bonusta, kun on S-Marketin kassi? 5%.
kaveri. Nopeat ensituntemukset. Aika jees. Tuolla on vähän semmoista rannon paikkaa kyllä tossa ihan selvästi nähtävissä. Noin, sieltä se lähti pois, luojan kiitos. Ja sitten jos ihan tarkkoja ollaan, niin täällä sormen väissä täällä ihan semmoista pientä nähtävissä. Kyllä myös pientä. Tässä varsinkin, tässä ihan, kun katsotaan tänne vähän niinku peitteen alle, niin tuntuu kivalta kyllä. Onko sielläkin joku? Siellä on joku muu. Siellä on joku tomaati. Ei, täällä oi, kivan näköistä. On näkevinen myöskin siellä. Jusa löysi heti oikein paikan, elikkä joo, täällä tosiaan korvapauksessa. Mä olisin halunnut ihan tämmösen pienen välitiedon tietää. Sanna, pitääkö se aina tuollaista ääntä makuullaa? Elikkä siis lisää rouva vaatii, niin eikö se ole tulkittavissa? Onks tää sun mielestä ihana? Todella ihana. Hyvä. Sitten teidän pitää muuttaa vähän seksileikkiä tulevaisuudessa. Ja sama homma tällä kaverilla, että tossa näkyy ihan selvästi keskellä tämmönen vako. Noin, sieltä se lähti pois sekin. Mitäs vähän sinne pussin sisälle kanssa, kun ei yhtään tiedä mitä siellä on. Näetkö sä Jusa tossa, että ihan selvästi Sursautserin karvaa kasvaa? Joo. Kyllä. Saatiin toiselta puolelta pois, toinen puoli on vielä kyllä aina. Joo, ihan parran puolesta menee Oi sä suuri pallipeshenki! Tahdon valerikollisena olla sulle renki. Lupaan ahkerasti saattokoiran koulutusta tukea. Usein haarit päälleni pukea ja hartaasti raiseria lukea. Jos eivät koulutuksessani tulokset ratkaise, sä maan päälle palaa ja kurkkuni katkaise. No niin!